takaisin. No niin, sieltä alkaa näkymään jo jotain. Tämä on tämmöinen normaali 11 raskausviikon kontrolli ultra. Katsotaan vähän, että näkyykö epämuodostumia, niskaturvotusta tai muuta sellaista. Tietysti vähän tarkkailla tätä fysiikkaa. Ja noin, siinä näkyy pienokaisen pää. Ja mitä? Ihan kohtuulliselta näyttää. Onko se pukkaajan pää? Mahtuuko kypäräpää? Lopeta nyt. Eihän teillä tommosia pysty selvittämään. Mä ostin katso se ajohaalarinkin. Kyllä se nyt kannattaa. Formula 1 toi pää on ihan liian iso. Niska ei pysty kannattamaan tommosia G-voimissa. Että Voi voi. Lopeta nyt. Eikö me nyt sovittu, että lapsi on hyvä just sellaisena kuin se on? No joo. Niin, niin. Kaikki pelaa. Joo, siinä näkyy selkä. Onko tarpeeksi taipusa, jos voimistelu ajattelee? Joo, no se on liian myöhäistä. Se olisi harjoittelu pitänyt aloittaa jo viidennellä raskausviikolla. Kansainvälinen kärki on nyt mennyt menojaan. Tietysti tuolla pärjää kotimaassa, mutta siellä nyt pärjää saatana kuka tahansa alkoholisti. Onko tässä nyt mitään enää sitten? No, eiköhän tässä nyt jotain keksitä vielä. Abortti. Nyt varmaan semmoiseen vielä. Ja näin. Noin, ja siinä on jalat. Onko futarijalat? Miten nilkat? Onko ne? Mä en halua mitään potkupalloilijaa. Ei Suomi no. pääse ikinä arvokisoista. Ja anteeksi, nyt mun täytyy ottaa yhteys tonne. Joo, halo. Se on Moilasen Pekka täältä Ultrasta. Nyt tarvittaisi tiedot online. Mitä, onko niskaturvotusta? Ei, kun nyt vaikuttaa siltä, että teidän lapsella on täydellinen ranne, samettinen kiekokosketus ja uskomaton lähtönopeus. Laitetaan tiedot tonne nettiin, niin sitten lätkäagentit ottaa yhteyttä. Niin tietysti tässä on se tilanne, että jos kasvattajasopimus syntyy, niin lääkärikeskus ottaa 10% välistä. Mutta tilanne näyttää nyt sen verran hyvältä, että suosittelen, että äiti alkaa pakkaamaan laukkuja. Anteeksi. Ole sinä! Hiljaa! Sä olet vapaa-agentti. Kaikki lupaavat geenit on tullut äidiltä, joten me otettaisiin tässä vaiheessa nimi paperiin, niin saadaan sitten geenit siirrettyä eteenpäin. Ei voi pitää painaa varoa. Älä laita kulta siihen mitään, nyt nimiä vielä. Siis viettekö te lapsen pois ja vaimon nussimaan jotain alfa-uroita, että tänne saadaan parempia pelaajia? Ei tää nyt, näin tää ei voi mennä. Kyllä, käytännössä näin tää nyt kuitenkin menee. Siellä on jo yhteydenotto Anaheim Ducksista tullut, että onneksi olkoon, ei varmasti jää viimeiseksi. Joo, kiitos. Kiitos kulta. Kaikesta. Anne. Tosta noin voit hakea vähän vauhtia sieltä divarista. Siinä on kondoomia, ettei ne vahingolliset geenit taas pääse leviämään. Kyllä. Voi voi. Semmosta se huippu-urheilu on.